Oota, enää ehkä se vielä kuvaa. Tänne. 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 Sitten normaali. Saaka. Tänne. Sitten vauhdikkaita. Irti. Hei. Pystyt sä siinä tekijäyksillä tilaa juosta? Jop. Istu. Istu. Otetaan kareille sitten se himmaileva. Ja miten siitä pääsee pois? Joo, ja sitten sulla varmaan teet kanssa ton. Sulla onnistuu se paremmin ton jalkojen välistä. Joo. Irti. Kuinka saamme koiran hidasta? Otetaan siis se korja. Hyvin hidasta, vaikka ei ollut varma. Joo. Tai hiitä vaatii tästä. Noin. Koira saa olla alussa niin kiihtyvässä tilassa, mitä lähdetään sitäkin olla, että tulee se halu tullut. Kyllä. Hyvä.
vielä kestää. Hei, Lats!